Joo, käy vähän kahtomassa Kuopion keskustan seutu, että minkä verran siellä on ihmisiä. Siellä on tosiaan ne komediafestivaalit. Pitäisi olla porukkaa kyllä kaupungilla ihan hyvin. Kaikki sitten nämä ravintolat on täynnä, missä sitä stand-upia. Niin, sitten kun ne sieltä kuule purkautuu. Niin, sitten täällä kyllä. Täällä on kuule. Kolmonen kuulee. Hätäkeskus antoi tehtävän tuohon. Ravintolassa on tapahtunut jonkunnäköinen tappelu. Toinen osapuoli käy vieläkin aika lämpimänä, mutta... No siinä nyt tietenkin se, että pitää saada tietysti rauhoittumaan kaiken kaikkiaan se tilanne sille, että ei pääse nyt mitään uutta syntymään. Ja tarvittaessa sitten ottaa henkilöitä kiinni, jos sille näyttää, että se on ainut vaihtoehto. Tuossako se on se lämpöinen kaveri? Kuka se oli se? Tuossa oli toinen osapuoli, että vessa oli tullut kahinaa siinä. Vessaan meni kuselle, niin nyrkillä rupesi hakkomaan tänne niskaan. Ei ole tämä. Tämä on niin jo. Ei hän ole. Hän on minun me ei vaan sinä sit... Joo. On käynyt niin kuumana. Niin, menin vessaan ja niska rupesi hakkomaan ja käänti minut sinne vessan väliin ja hakkas vittu niin kovasti. Eikö teillä riitaa jotakin? Ei mitään. Ihan syyttesuotta tuli ja kävi kiinni. Kyllä. No niin. Ketään ei ollut siinä WC-tiloissa samaan aikaan, eikä siinä silminnäkijää sille pahoinpitelylle ollut kyllä ketään. Me tehdään se rikosilmoitus ja aikana tutkija on teihin yhteydessä. Niin, mutta onko se normaalia, että minua hakattaa saatana pian? Ei oo. Eikä kenenkään semmoista tarvitse kestääkään. Ihan oikein, että asiasta on ilmoitettu poliisille ja tehdään asiasta rikosilmoitus pahoinpitelystä. Menin jututtamaan tätä toista osapuolta. Hän on sillä ravintolan terassilla. Selvisikö tästä mitä? Hän ei halua kertoa asiasta. Minä en ole yhtään mitään tehnyt pahoa kellekään. Pitää Mutta siis, hei, kuka se... Koulutan teitä nyrkkeilyyn ja sen sanoo, että se, että jos joku ihminen sanoo mulle jotain, niin sanoo ihan vastaan, että lopeta perkele paskajauhuna ja se oli siinä. Eli joku tuli sulle paskaa jauhaa ja siinä? Kyllä, ja minä sanon silleen, että lopeta. Minä olen Raskasaaren nyrkkeilijä, minä en rupea täällä nyrkkeilemään. Joo, ole hyvä ja nouse ylös siitä, niin lähettää. Teekö me sinun mukalla? Sinun pitää vaan lähteä ravintolasta. Pitää nyt ravintolasta lähteä ainakin. Portsari, kato, on sitä mieltä, niin portsari epäili, että siinä on vähän niin kuin molemmin puolista ollut se ottelu siellä vessassa. Pysytkö pystyssä siinä tämä? Minä sen verran pian, et vaan kaadu. No ei, kyllähän minä... Hei, tämä nyt, on se. Joo, noniin. Elä mene siihen. Hyvä, just noin. Myöhemmin, eihän sulla mitään terävää taskussa. Onko tupakka? Hei, mene kauemmas nyt siitä tai lähdet putkaan. Tää olisi sama jätkä. Niin on. Hyvin perinteinen ravintolatappelu, että siinä nyt oli pitkälti sanaa vastaan sana. Tuolla ei ollut mitään vammoja. Niinkö? Ei ollut mitään näkyviä. Naama vähän punoitti, mutta en oikein osaa sanoa, että mistä se punoitti. Niin, vähän sulla kiihtyneestä mielentilasta. Eikö me olla oikeassa osoitteessa? Avaimet sulla oli Tämä on kotiin. sinun koti. Nyt Se on hyvät silmät. Hirveän hyvät ripsit. Hyvä. No niin. Hyvää illan jatkoa nyt. Äläkä hankkiu enää hankaluuksia. Hei. Hyvä? Mutta ihan hyviä ihmisiä. Niin ollaan. Heippa. Ihan hyviä. Kolmonen kuulee matkalla. Häiritsevää meteliä. Mies ja nainen riitelee ja musiikki pauhaa. Ovat yrittäneet käydä koputtelemassa ovea. Sanoo, että ei halua sotkeutuakaan enempää siihen. Tämä kai se vissiin on. Kuuluuko? Ei mitään. Me kun saavuttiin kohteeseen ja autosta ulos noustiin, niin ei kuulunut kyllä musiikkia eikä mitään meteliä enää. Asunto oli katutasossa ja näkyy toki, että valot on sisällä, että kyllä siellä niin kuin eloa on ollut. Aikamme siinä koputeltua, niin sitä tulikin asunnon haltija sitten avaamaan ovea. Ja asunnossa oli pariskunta ja he siinä heti kertoikin, että he on just päivällä ostanut jonkun uuden kaiuttimen ilmeisesti. Ja he oli sitten sitä silloin yöllä päättänyt testata, että miten se toimii. Ja naapureiden mukaan toimi hyvin. Otettiin heidän henkilötiedot ylös ja sitten saatiinkin tietää, että tällä naisella on etsintäkuulutus. Eli hänellä oli hoitamattomia asioita ja häntä siitä sitten jututin, niin kyllä hän tiesi, mistä on kyse. No nainen oli hyvin tuohtunut siitä, että hänet nyt silloin keskellä yötä nyt lähdetään sitten viemään tämmöisen käräjäasian takia. Nainen sitten ilmoitti, että hän kyllä haluaa soittaa asialle saman tien, että
hän oli sitä mieltä, että tämä ei nyt tällä tavalla tämä peli vetele. Mies oli vähän kieltämättä yllättynyt siitä, että se nainen ei ollut käynyt sillä käräjäoikeuden istunnossa silloin aikaisemmin. Mutta mies tietysti sanoo tälle naiselle, että nyt on niin sitten aika lähteä hoitamaan se asia. No, olles huoli. Tuossa vajaa. Laukun. No niin, hyvä. Onko sytkäri vielä? Hei, hypätkähän kyytiin lähdet. No niin. Mutta minut laskitte pois siellä sitten. No katsotaan. Näin sitä varmaan luvattiin. Niin. Mies otettiin kyytiin tuohon poliisilaitokselle mennessä, että hänellä on vähän lyhyempi kotimatka nyt sitä kävellä. Ja saatiin myöskin sitten estettyä se, että sitä meteliä ei nyt sitten ainakaan jatku tässä samassa asunnossa tänä iltana. Otettava heti kiinni ja tuotava oikeuden istuntoon vastaajaksi rikosasiassa. Ja kyllähän tuntui tietää itsekin, mistä asiasta on kyse. Niin. Eipä kannattanut sekkästä. Etsintäkuulutus mikä oli, niin se oli käräjäistunto, mikä piti sitten järjestää seuraavalle viikolle. Se nainen sitten siinä vaiheessa, kun poliisilaitokselle tultiin, niin tajusi, että se nyt ei ihan seuraavana aamuna vielä vapaudu poliisilta. Että nainen vietti muutama yö nyt sitten poliisivankilassa.